Kattokaa mitä mä tein. Nyt tätä pistetään tonne. Ja sitten voidaankin tehdä tästä parempi video. Siihen menee melkein kaikki. Noniin, tuolta se menee sinne. Kyllä se vielä menee, älkää huoliko. Kyllä se vielä menee. Kyllä se vielä menee. Tää on lämmintä vettä. Jos ei mene, niin sinne pitää vähän painoa pohjalla. Okei, painoa pohjalla sitten. Näitä tiilejä. Lisää tiiliä. Koska mä muuten huolehdin, että se menee sinne. Etten mä joudu käydä hakemaan lisää vettä. Yes. Kyllä se nyt vielä onnistuu. Kuvataan sitten, kun se on onnistunut. Tosi kiva. Niin kun joudutaan mennä hakemaan lisää vettä. Tosi kiva. Siinä on meidän vesi. Meinasin unohtaa, että sitä voi pistää kovemmallekin. Tulee se pelottavin osuus. Älä tipu. Älä tipu. Nyt ei oo vitsi. Portaista selvittiin, sit vie sinne paikalle NYT:ni. Noin. Tonne toi kokonaan. Ja sit sen pitäisi mennä sillain tuolta. Te varmaan ymmärrätte miksi, koska tuolla on tollasia. Niin. Näin ikkäästi. Ja siellä se menee. No ei onnistunut. Tästä tulee muuten varmasti toinen video. Että hyvää päivää jatkoa teille. Ja mulle näköjään ihan surkeeta. Jee.